Nouskaamme kuulemaan pyhää evankeliumia. Evankeliumista Johanneksen mukaan luvusta 4, jakeesta 46, jakeeseen 53. Kapernaumissa oli kuninkaan virkamies, jonka poika oli sairaana. Kuultuaan Jeesuksen tulleen Juudeasta Galileaan, hän lähti Jeesuksen luo ja pyysi, että tämä tulisi parantamaan pojan, joka oli kuolemaisillaan. Jeesus sanoi hänelle, te ette usko, ellette näe tunnustekoja ja ihmeitä. Mutta virkamies pyysi, Herra, tule ennen kuin poikani kuolee. Silloin Jeesus sanoi, mene kotiisi, poikasi elää. Mies uskoi, mitä Jeesus hänelle sanoi ja lähti. Jo kesken matkan tulivat hänen palvelijansa häntä vastaan ja kertoivat pojan parantuneen. Mies kysyi heiltä, mihin aikaan poika oli alkanut toipua, ja he sanoivat, eilen 7. tunnilla kuume hellitti. Silloin isä ymmärsi, että se oli tapahtunut juuri silloin, kun Jeesus sanoi hänelle, poikasi elää. Ja hän ja koko hänen talonsa väki uskoivat Jeesukseen. Tämä on pyhä evankeliumi. Alleluja, alleluja, alleluja. Armo ja rauhaa isältä Jumalalta ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Hiljennymme vielä rukoukseen aluksi. Pyhä Jumala, pyhitä meitä totuudessasi. Uskomme ja tunnustamme, että sinun sanasi on kokonansa totuus. Aamen. Niin, Galilean Kaanassa Herramme Jeesus oli tehnyt ensimmäisen tunnustekonsa, joka yleensä muistetaan hyvin, ja sehän oli tämä veden muuttaminen viiniksi hääjuhlassa. Jeesuksen tekemät tunnusteot, joita Johanneksen evankeliumissa alkukielen mukaan nimitetään merkeiksi, olivat tärkeitä. Myös tämä tunnusteko oli tärkeä, josta kuulimme päivän evankeliumissa äsken. Tässä Herra Jeesus paransi sairaan pojan varmalta kuolemalta. Miksi vapahtajamme tuli Juudeasta Galileaan? Kun me luemme evankeliumia, niin sieltä piirtyy sellainen kuva, että Juudeassa Jeesuksen vastustajat ja vihamiehet olivat tavallaan koko ajan siinä lähettyvillä. Ja Herramme joutui siirtymään usein eri paikkaan, kun hän oli aloittanut tuon julkisen toimintansa. Raamatussa sanotaan, että meillä ei ole täällä pysyväistä asuinsijaa. Ja näyttää siltä, että tämä päti myös meidän Herramme Jeesukseen. Hänellä ei näyttänyt olleen kovin pysyväistä asuinsijaa sinä aikana, sen 3 vuoden aikana, kun hän suoritti tuota julkista tehtäväänsä. Eikä itse asiassa aikaisemminkaan. Nimittäin Joosef ja Maria joutuivat matkaamaan verollepanon vuoksi Betlehemiin siinä Jeesuksen syntymän alla. Ja pian sen jälkeen olikin sitten edessä vähän toisenlainen matka, nimittäin pako Egyptiin, jotta päästiin pois Herodes suuren vainon alta. 3 vuoden julkisen toiminnan jälkeen sitten Herramme meni Jerusalemiin ja hän jättäytyi siellä vastustajiensa käsiin, kun Jumalan aika oli tullut täyteen ja kun oli Kristuksen aika astua ristin tielle. Tässä evankeliumitekstissä Johanneksen 4. luvussa kerrotaan siitä, kuinka Herramme oli juuri tullut Juudeasta Galileaan. Ja hänen maineensahan oli jo ehtinyt leviämään laajalle ja oli paljon näitä hädänalaisia ihmisiä, jotka etsivät Jeesusta ja myös saivat häneltä pyytämänsä avun. Matteuksen evankeliumin 8. luvussa kerrotaan siitä, kuinka Jeesus paransi 100 päämiehen palvelijan. Siinä lukukappaleessa ja tässä
Johanneksen 4. luvun kertomuksessa on paljon yhtäläisyyksiä, mutta myös paljon erojakin. Kyseessä on kaksi eri tapausta ja kaksi eri avunpyytäjää. Yhteistä on se, että kumpikin avunpyytäjä sai avun. Ja ehkäpä tähän isänpäiväänkin sopii tämä teksti oikein hyvin, että tässä isä tuli hakemaan Jeesukselta apua pojalleen. Tuolla Matteuksen 8. luvussa kyseessä oli roomalainen komppanian päällikkö, sadan päämies. Ja tässä taas sitten on kyseessä kuninkaan virkamies, eli Herodeksen virkamies. Tässäkään ei kerrota tämän avunpyytäjän nimeä tai taustaa, mutta voi sanoa, että koko tästä tekstistä pystyy päättelemään, että avunpyytäjä oli kyllä juutalainen ihminen. Ja se ilmenee siitäkin, että tämä henkilö pyysi Jeesusta kotiinsa jopa 2 kertaa. Jos muistat, mitä se roomalainen sadanpäämies teki, niin hänhän toimi juuri päinvastoin. Hän pyysi, että Jeesus ei tulisi hänen kotiinsa, vaan sanoisi pelkästään sanan. Ja tässä on taustalla se, että juutalaiset ja pakanataustaiset roomalaiset eivät tuohon aikaan olleet kovin hyvissä väleissä ja eivät he kutsuneet toisiaan koteihinsa kyläilemään. Sadanpäämies pyysi Jeesusta sanomaan vain sanan. Näin Jeesus teki ja palvelija parani. Päivän tekstissä olleen avunpyytäjän juutalaisuuteen viittaa sekin, että mitä Jeesus hänelle sanoo. Kun Jeesus sanoo, että ellette näe merkkejä ja ihmeitä, te ette usko. Samasta asiastahan kirjoittaa Herran apostoli Paavalikin, sanoen 1. korinttolaiskirjeessä luvussa 1. Juutalaiset vaativat tunnustekoja ja kreikkalaiset etsivät viisautta. Me taas saarnaamme ristiinnaulittua Kristusta, joka on juutalaisille pahennus ja pakanoille hullutus, mutta niille, jotka ovat kutsutut, olkootpa juutalaisia tai kreikkalaisia, on Kristus Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Se toinen Herodes suuri, oli yrittänyt tappaa Jeesus lapsen Betlehemissä 30 vuotta aikaisemmin. Tässä lukukappaleessa Herodes suuren poika, pojan Herodes Antipaksen palvelija, virkamies, puolestaan tulee Jeesuksen luo, jotta hänen poikansa ei kuolisi. Alkukielen mukaan hän pyysi Jeesusta tulemaan alas Kapernaumiin. Galilean Kaana on melkein 280 metriä merenpinnan yläpuolella, ja Kapernaum on puolestaan Genesaretin järven rannalla ja parisataa metriä merenpinnan alapuolella suunnilleen. Eli sieltä Galilean Kaanasta olisi todellakin pitänyt mennä alas, ja korkeusero olisi tuolla matkalla ollut huomattava. Ja olisi siinä ollut käveltävääkin, ehkäpä semmoinen 30 kilometriä oli tuo matkan mitta tuohon aikaan. Tällaisen matkan tuo virkamies ja isä oli kulkenut Jeesuksen luokse saadakseen avun pojalleen. Ja siihen aikaan se oli vaivalloinen matka. Mutta mietitäänpä sitä, että sellaisia matkoja Suomessakin tehtiin ennen aikaan, jotta päästiin Jumalan kasvojen eteen kirkkoon, jotta saataisiin apua hätään, jotta saataisiin apua synnin hätään Jeesukselta. Vaikka mies pyysi Jeesusta 2 tulemaan alas Kapernaumiin, niin Jeesus ei lähtenyt. Sen sijaan hän sanoi sanan: mene kotiisi, poikasi elää. Ja pelkästään tämän Jeesuksen sanan varassa tuo mies lähti kulkemaan sitä pitkää kotimatkansa takaisinpäin. Ja sitten jo kesken matkan hän saikin kuulla sen helpottavan uutisen, että poika olikin alkanut parantua. Ja juuri sillä hetkellä, kun Jeesus oli sanonut tuon sanan, poikasi elää.
Luther sanoo kirkkopostillassaan tästä seuraavaa. Meidän on siis opettaminen ja neuvominen toisiamme riippumaan hänen sanassaan. Riippuessamme sanassa me olemme perkeleelle riittävän vahvat, koska meidän uskalluksemme on sanassa, vaikka olemmekin heikot. Kuninkaan virkamiestä ja muitakin juutalaisia Herramme Jeesus moitti siitä, että he etsivät ihmeitä. Mutta sellaisiahan mekin olemme. Sellaisia mekin olemme luonnostamme perisynnin alaisina. Emme me varmaan poikkea kovin paljon juutalaisista tai kreikkalaisista, jotka etsivät tuohon aikaan ihmeitä tai ihmisviisautta. Taidamme olla hyvin samanlaisia kuin he. Ja kuitenkin pelkästään ristiin naulittu Jeesus Kristus ja Jumalan sana riittävät meille. Ja siinä on meille kyllin. Hänessä on meille kyllin. Älä siis sinäkään etsi mitään ihmeitä, älä etsi merkkejä, vaan turvaa Jeesukseen, Kristukseen ja hänen verisiin haavoihinsa ja pyhään kasteeseesi. Herramme Jeesus Kristus kehottaa meitä luottamaan sanansa. Hän sanoo Johanneksen 5. luvussa. Totisesti minä sanon teille, joka kuulee minun sanani ja uskoo häneen, joka on minut lähettänyt, sillä on iankaikkinen elämä, eikä hän joudu tuomittavaksi, vaan on siirtynyt kuolemasta elämään. Näillä merkeillä, vaikkapa tällä parantamisellakin tässä päivän tekstissä, on kyllä merkitys. Ne vahvistavat uskoa ja luottamusta siihen, että Jeesus on Jumalan poika. Johanneksen luvussa 20 sanotaan, nämä ovat kirjoitetut, että te uskoisitte, että Jeesus Kristus, Jumalan poika, ja että teillä uskon kautta olisi elämä hänen nimessänsä. Kapernaumissa tällä merkillä tai tunnusteolla oli hyvä seuraus. Virkamiehen pojan parannuttua koko perhekunta uskoi Jeesukseen, Kristukseen. Se oli oikein siunattu, iloinen asia. Tuohon asti tuo mies oli ollut kuninkaan virkamies. Hän oli ollut siis kuninkaan työntekijä, kuninkaan palkkalainen. Mutta huomaa, mikä muutos tapahtui nyt. Nyt hänestä, eikä vain hänestä, vaan koko hänen perhekunnastaan tulikin kuninkaan perillisiä ja kuninkaan lapsia, kun he uskoivat Jeesukseen, Kristukseen, kuninkaiden kuninkaaseen. Herodes Antipaksen hovissa tuo mies jatkoi varmasti edelleen virkamiehenä. Hän teki töitä ja hän nosti palkkaansa. Mutta Jumalan edessä tuo mies saikin olla lapsi. Hän sai olla armahdettu, hän sai olla pelastettu ilman mitään omia töitä tai omia tekoja. Hänellä oli perintöosuus taivaassa odottamassa. Ja se oli armosta, ei ansioista. Virkamiehen poika parani ja he kaikki alkoivat uskoa Jeesukseen. Koko perhekunta. Sinullakin tai perheenjäsenelläsi saattaa olla jotakin vaivaa tai sairautta. Ja monesti tässä ajassa on niin, että nämä sairaudet muuttuvat hankalammiksi iän myötä. Saattaa olla niin, että Herra ei otakaan sitä sairautta pois, Herra ei parannakaan. Joku saa kyllä avun Jumalalta lääkärien ja lääkkeiden kautta ja paranee. Mutta lopulta sekin paraneminen on aika hetkellistä ja väliaikaista. Nimittäin tämä aika on väliaikainen ja tässä ajassa me elämme kuoleman varjon maassa. Olimme sitten terveitä tai heikommassa kunnossa. Saammekin pyytää siis virren 480 sanoin seuraavasti. Jääthän Jeesus luokseni. Muu ei riitä turvakseni.
Ihminen ei voi rakentaa elämänsä perustusta minkään ajallisen asian varaan, ei edes terveyden varaan. Sinulla on paras turva elämässäsi, kun saat levätä armon välineiden varassa, kun saat levätä pyhän kasteesi varassa ja Herran pyhän ehtoollisen osallisuudessa, jonka saat aivan pian tässäkin messussa ottaa vastaan. Tuo virkamies päivän tekstissä pyysi Jeesusta tulemaan kotiinsa alas Kapernaumiin. Niin, Kristuksessa Jumala on todellakin tullut alas. Hän on tullut alas Betlehemin seimeen. Hän on tullut alas, alentanut itsensä ristin alle, lyyhistyen sen ristin alle, kun oli matkalla Golgatalle. Ja pyhässä kasteessa kolmiyhteinen Jumala on jälleen tullut alas. Hän on tullut alas sinne kasteveteen asti ja pessyt sinut puhtaaksi kaikista synneistäsi. Ja edelleen Jumala tulee alas pyhässä ehtoollisessa. Siellä Jumalan armo tulee alas ja niin, että se tavoittaa sinun suusikin. Saat aivan suullasi maistaa Kristuksen ruumiin ja veren ja todeta, että Herra on hyvä. Kun Jumala tällä tavoin tulee alas asti sinun lähellesi, niin aivan varmasti hän ei jätä sinua, aivan varmasti hän ei hylkää sinua. Kristus on tullut alas viedäkseen sinut lopulta ylös perille taivaan kirkkauteen. Aamen.